Joo, mä voisin ihan muutama asia kommentoida, mitä tuossa äskeisessä puheenvuorossa tuli esiin. Eli, ja niistä kysymyksistä, kun kysyttiin esimerkiksi, että mitä tutkimusta on, niin tutkimusta on tehty aika paljon restoratiivisesta oikeudesta eri maista, mutta jostain syystä me, niin kuin Aarne myös toi esiin, niin ollaan edelleen hieman niin kuin marginaalissa. Sitä on hieman hankala ehkä selittää, kun sovittelusta kuitenkin puhutaan yhä niin kuin positiivisempaa sävyä eri areenoilla. Niin on sellainen taipumus, että meiltä kuitenkin koko ajan vaan vaaditaan niin kuin uutta tutkimusta ja lisää evidenssiä. Että vaikka me niin kuin tuotetaan tutkimusta, sitä ei ikään kuin uskota, niin se on ollut ehkä hieman turhauttavaa. Ja me ollaan kaikki varmaan huomattu meidän omassa työssä, että sovittelu todellakin toimii. Mutta eihän sen tarvitse niin kuin toimia kaikissa tapauksissa. Että se on niin kuin sellainen aika lannistava argumentti myös, että jos on niin kuin joku epäonnistunut keissi, niin koko sovittelu pitäisi kieltää. Tällaistakin me ollaan niin kuin kuultu. Mutta siihen meidän ei pidä niinku alistua, että meidän pitää nähdä tämä kokonaisuus. Ja ei mikään systeemi demokratiassa voi olla niinku 100-prosenttisesti kaikkeen niinku mieleen. Ja me saadaan jonkun verran niitä asiakaspalautteita, eli reklamaatioita. Ja niiden valossa mä ainakin voisin sanoa, että todella vähän on sellaisia erittäin niinku pettyneitä ihmisiä, koska niitä tulee niin vähän niitä reklamaatioita. Ja suuressa osassa mä joudun niinku niiden perusteella toteamaan, että sovittelutoiminta on ollut laadukkaasti tehtyä. Ja mä haluan teitä niinku erityisesti kiittää siitä, että ei olla jouduttu mihinkään kiusallisiin tilanteisiin. Ainakaan tämän mun uran aikana, jossa niinku oltaisiin jouduttu toteamaan, että sovittelijat olisi toiminut niinku selkeästi jotenkin huonolaatuisesti. Että semmoisia tapauksia ei juurikaan tule. Mutta toki me otetaan kaikki palaute vakavasti ja keskustellaan siitä aina sitten toimiston kanssa. Ja toi, mikä kanssa oli mielenkiintoista tuossa, tuli mieleen, niin kuin, oli niistä riidoista kysymys, että miten perintöriitoja voitaisiin ottaa sovitteluun. Siinähän meillä tulee tämä sovittelulaki hieman niin kuin vastaan niin kuin rajoittavassa mielessä sillä tavalla, että riitojen pitää olla vähäisiä. Ja monestihan perintöriidat voi olla euromääräisesti niin kuin ehkä liian isoja tämän nykylain niin kuin kannalta, mutta toki sitä vähäisyysmääritelmää ei ole mitenkään kauhean tarkasti missään niin kuin kvantifioitu, että paljonko se euromääräisesti olisi, mutta lakiahan voidaan aina tietysti kehittää. Ja niissä tapauksissa varmaan olisi luonteva myös, että olisi asiamiehiä mukana, eli tämmöisiä juridisia avustajia. Ja se voisi olla yksi sellainen tapa myös, miten me saataisiin sovittelua myytyä niin kuin laajemmalti juristikuntaan päin, koska on viimekin aikoina julkisuudessa ollut tämmöisiä keskusteluja Helsingin Sanomissa. Esimerkiksi oli aika näyttävä juttu tällaisesta riitojen sovittelijasta, Piritta Virtasesta, jonka kanssa mä keskustelin tuossa vähän aikaa sitten. Niin hän vaan ehdotti sitä, että jos me halutaan jotain asiaa edistää, niin meidän pitää katsoa, että miten ne rahavirrat siellä liikkuu. Ja siinä jutussa, siinä Hesarin jutussa, hän esitti, että juristeilla ei ole sellaista ehkä niin kuin insentiiviä ohjata asioita sovitteluun, koska he ei pysty laskuttamaan siitä. Ja tämä nyt on tietysti sellainen raadollinen totuus, vaikka juristit sitten jotkut hieman ovat mielensä pahoittaneet tämän esiin tuomisesta. Mutta että ehkä voitaisiin ajatella, että jos juristeja olisi mukana siellä sovittelussa, niin he voisivat sitten laskuttaa. Mutta heidän rooli pitäisi olla sitten hyvin niin kuin sellainen sivurooli. Ja se olisi niin kuin sovittelijan tehtävä sitten pitää juristit aisoissa. Ja tämä oli tosi kiinnostavaa eilen, kun Tim Chapman esitteli sitä conferencing-mallia siinä workshopissa ja hänen kanssaan juttelin, niin kyllä siellä esimerkiksi poliisi voi olla mukana ja heillä onkin mukana. Ja hän on sitten niin kuin koulutettu siihen restoratiiviseen menetelmään, että hän ei rupea sitten muuttamaan sitä restoratiivista menettelyä semmoiseen liian muodolliseen tai rankaisukeskeiseen suuntaan. Joo, mutta mennään nyt tähän päivän asiaan. Eli me tässä Marin kanssa, eli Mari tulee kohta jatkamaan, mä aloitan. Vähän kerrotaan, että mitä tässä on tapahtunut. Eli silloin 2 vuotta sitten olin just tullut THL:ään ja siellä Paasitornissa pääsin esittäytymään. Ja siitä lähtien on tietysti monenlaista tapahtunut. Ja tässä on jotain semmoisia nostoja tästä meidän kehittämistyöstä. Ja yleensäkin, että mitä on nähty ja kuultu sovittelun ja restoratiivisen oikeuden kentällä. Niin yksi tällainen hyvin mielenkiintoinen vaihe oli tuossa viime keväänä, kun hallitusohjelmaa valmisteltiin ja yritettiin siihen sitten vaikuttaa se, mikä pystyttiin
koska tämä on niin kuin aika paljon myös tämmöistä niin kuin vaikuttamistyötä, että miten me saadaan sovittelua eteenpäin. Ja hallitusohjelma kuitenkin on semmoinen, johon sitten voi vedota, että jos sinne saadaan joku positiivinen lausuma sovittelusta. Ja muutamassa aikaisemmassa hallitusohjelmassa on ollut sovittelu koskeva lausuma ja vähän niin kuin sama jatkumo on nyt tämä uusin hallitusohjelma, eli samantyyppinen merkintä tännekin saatiin, ja mielestäni tämä oli ihan positiivinen, mitä tämä on muotoiltu. Eli sovittelun käyttöä vahvistetaan oikeudenkäyntien määrän vähentämiseksi. Ja sehän on hienoa, eli täytyy nyt muistaa, että tämä antaa tukea tälle meidän työlle. Ja sitten on mainittu tämä, että sovittelua ei saa käyttää tilanteessa, jossa se saattaa uhata uhrin oikeusturvaa. Ja tähän tulee ihan uhridirektiivistä, ja mielestäni tämä ei niin kuin muuta tätä nykytilannetta. Se on vaan tässä haluttu korostaa. Ja sitten tässä on myös mainittu lähisuhdeväkivallan sovittelusta, eli että sen jatkamista arvioidaan. Niin tässä ei sanota, että arvioidaan sen jatkumista, joka olisi ollut niin kuin sellainen selvästi niin kuin kielteisempi kirjaus. Eli tässä arvioidaan sitä, että millä tavalla lähisuhdeväkivallan sovittelua jatketaan. Ja STM tulee perustamaan työryhmän, jossa näitä kriteereitä tarkennetaan, miten lähisuhdeväkivallan sovittelutapauksia voidaan ottaa soviteltavaksi. Sitten voisin mainita tähän aiheeseen liittyen, tähän lähisuhdeväkivallan sovitteluun, Mari kertoo siitä vähän vielä lisää. Niin mä kirjoitin, meillä oli THL tämmöinen harjoittelija Etta Hynynen, niin hänen kanssaan haastelehteen. Se ilmestyi tuossa muutama kuukausi sitten, ja nyt se on saatavissa haastelehden sivujen kautta. Eli siinä olen kertonut lähisuhdeväkivallan sovittelun tämmöisiä omia näkemyksiäni, arvioita siitä, että millä tavalla sitä on niin kuin kehitetty ja mitkä oikeudelliset reunaehdot sitä rajaa. Ja niin kuin sieltä voitte käydä lukemassa, se on vain muutaman sivun niin kuin esitys tästä nykytilasta. Ja siellä myös kerron näistä kansainvälisistä oikeuslähteistä, mitä Arnekin tuossa mainitsi. Että jos ne jäi kiinnostamaan, niin sieltä löytyy myös tietoa niistä. Ja tämä on se, mitä Arnekin tuossa puhuu. Eli Euroopan neuvoston ministerikomitea on antanut tällaisen suosituksen. Tämä niin kuin vuonna 1999 alun perin tuli, ja nyt viime vuonna sitten päivitettiin. Tämä on erittäin hyvä instrumentti, joka antaa tosi hyvää tietoa, että mitä restoratiivinen oikeus tarkoittaa ja luo sellaista niin kuin painetta, että meidän pitää luoda sellaista kulttuuria, jossa on restoratiivinen oikeus voi hyvin ja meidän pitää edistää restoratiivisia menettelyjä. Eli tämä on hyvin semmoinen informatiivinen paperi, johon kannattaa tutustua ihan niin kuin kouluttautumismielessä. Tässä on vielä se lähde, mutta te saatte nämä diat sovittelutoimistojen kautta, niin voitte sitten, jos olette dokumentista kiinnostunut, niin tuommoisen sivun kautta se löytyy. Ja sitten voisin kertoa tässä meidän Twitteristä, eli se on semmoinen viestintäkanava, johon ollaan siirrytty. Eli me ei enää julkaista sellaista verkostokirjettä, ja ollaan ajateltu, että tämä on semmoinen tapa, jolla mahdollisimman laaja yleisö voidaan saavuttaa. Mutta ei me nyt ihan kauhean hyvin siinä olla onnistuttu, koska meidän seuraajamäärä on vain 320. Jos haluatte niin kuin pysyä niin kuin tietoisina esimerkiksi tuollaisista julkaisuista, mitä tulee, tai tämmöisistä tapahtumista, ja yleensäkin mitä sovittelualueella niin kuin on meneillään, niin seuratkaa tuota tiliä. THL-sovittelu on sen nimi. Ja sitten mä oon jotain nostoja ottanut, mitä mä oon itse tässä nyt tämän parin vuoden aikana huomannut. Eli YouTube niin kuin sisältää, niin kuin täälläkin on tullut esiin, niin joitakin ihan hyödyllisiäkin asioita, klippejä. Eli esimerkiksi tämmöinen Ivo Artsenin haastattelu oli aika mainio. Löysin sen tuossa joku aika sitten. Eli hän on tämän sovittelu Eurooppa-foorumin edellinen puheenjohtaja ennen Tim Chapmania. Että näitä voi katsella kouluttautumismielessä. Samoin kuin tämä antaa meille semmoista laajempaa perspektiiviä. Mä olin tämän Eurooppa-foorumin kansainvälisessä konferenssissa Tiranassa, ja siellä meillä oli sellainen koulutus ennen sitä konferenssia, joka liittyy vakavien rikosten sovitteluun. Ja tämä on semmoinen aihe, joka Suomessakin on niin kuin koko ajan nyt ollut viime vuosina jossain määrin esillä, mutta se selvästikin odottaa semmoista niin kuin vakiinnuttamista ja niin kuin laajempaa käyttöä. Ja joskus se työ voi ehkä näkyä semmoiselta aika marginaaliselta ja näköalattomalta tavallaan, että
se on kuitenkin niin vaikeaa luoda sitä mielikuvaa, että myös niin kuin kaikkein vakavimpia rikoksia voidaan sovitella. Niin tämän tyyppiset videot, tämäkin on siis YouTubesta saatavilla, niin hyvin konkretisoi sitä, mitä ne asiat ihmisille niin kuin tarkoittaa ja miten sovittelu nimenomaan voi olla se keino, mitä ihmiset tarvitsee. Ja sitten jotakin nostoja Suomesta, suomalaisesta mediasta. Eli Hesarissa oli vähän aikaa sitten erittäin näkyvä tämmöinen vihapuheeseen liittyvä artikkeli, jossa toimittaja oli käynyt Helsingin sovittelutoimistossa, jossa hän oli kohdannut sellaisen henkilön, joka oli kirjoittanut häntä kohtaan törkeyksiä tuolla jossakin internetin syövereissä. Ja siinä oli sitten meidän mainiot sovittelijat ollut sitä sovittelemassa, ja se tuotti muutaman tämmöisen tosi hienon niin kuin mediajutun, että tosi hienoa ollut tämmöisiä kyllä seurata. Ja ruotsin kielihän meiltä myös sujuu, ja otin tähän tämmöisen noston Turusta. Tämä on niinku semmoinen tapa, miten me tuodaan sovittelua esiin ja yritetään sitä kautta vaikuttaa niihin mielikuviin, mitä sillä on. Mutta sitten vähän tämmöistä synkempää asiaa, eli tämä talousarvio. Meitä hieman rajoittaa tätä toimintaa, koska meillä kuitenkin on tavoitteena niinku pääasiassa lisätä sovittelua ja parantaa samalla sen laatua. Mutta ei me voida niin kuin ihan määrättömästikään sitä lisätä, koska se rupeaa sitten heijastumaan siinä laadussa, koska me ei voida rekrytoida tai antaa lupaa rekrytoida niin paljon sovitteluohjaajia kuin olisi tarpeen, koska tämä valtion budjetti on kuitenkin rajallinen. Ja siinä oli tapahtunut joku tämmöinen pieni takaisku nyt, eli ensi vuodelle on pikkusen vähemmän rahaa jaossa tämän niin kuin talousarvioesityksen mukaan, mutta katsotaan, voidaanko se vielä vaikuttaa. Mutta kuitenkin ollaan päästy paremmalle tasolle kuin mitä se tuossa vielä muutama vuosi sitten oli. Eli ensi vuodelle on ehdotettu pikkusen alle 7 miljoonaa euroa. Sitten sovittelun määrällinen kehitys on tosi hienoa kyllä näitä tilastoja seurata. Eli me ollaan tuommoisessa tasaisessa nousussa oltu tässä koko sen ajan, kun sovittelulaki on ollut voimassa. Eli tuossa on rikosasiat tuo vihreä jana ja sitten riita-asiat on tuo matalampi jana. Mutta molemmissa on tapahtunut niinku hyvää kehitystä. Tokihan meidän pitää huolehtia myös sitten laadusta, niin kuin sanoin, että tämä ei ole mikään sellainen niinku itseisarvo. Ja me ei haluta niinku niitä asioita niinku liian tälleen sopimuskeskeisesti ajatella tai liian niinku määrällisesti. Et kyllä se laatu kuitenkin on. Ja se restoratiivisuus ja se hyvä prosessi aina tärkeintä. Ja tämä on erittäin innostava kuvio. Tämä on noista meidän tilastoista. Eli tilastojen kerääminen ja julkaiseminen on yksi meidän näistä olennaisista tehtävistä sovitteluun liittyen. Eli kun välillä mietitään, että sovittelu on aika niin kuin marginaalinen asia ehkä kuitenkin tavallaan. Ja sitten jos ajatellaan kaikkia rikoksia, mitä viranomaisten tietoon tulee, niin niistähän vain muutamia prosentteja päätyy sovitteluun. Mutta tilanne on kuitenkin tavallaan paljon valoisampi, kun katsotaan vähän tarkemmin sitä. Eli tässä on tämmöinen kuvio, joka kertoo siitä, että kuinka iso osa rikoksista, jotka poliisi on selvittänyt, niin poliisi ohjaa sovitteluun. Niin tuo vihreä jana on pahoinpitelyrikokset, niin niistä jo reilu kolmasosa poliisi ohjaa sovitteluun. Eli se on, silloin voidaan jo sanoa, että sovittelu on niin kuin tosi merkittävä. Sillä on merkittävä rooli meidän kriminaalipolitiikassa. Ja toi sininen jana kuva vahingontekoja ja punainen varkauksia. Mutta toi pahoinpitelyt on niin kuin mun mielestä aika luonteva, että se on niin kuin toi kaikkein isoin osuus, koska pahoinpitelyrikoksissa on niin intensiivinen suhde kahden osapuolen välillä ja varmasti osapuolilla isoimmat tarpeet kohdata toisensa. Ja tutkimukset myös puoltaa sitä, että pahoinpitelyrikoksissa sovittelu on erityisen niin kuin hyödyllistä. Ja sitten seuraava teema on asiakaspalaute. Tämä auttaa meitä skannaamaan sitä, että kuinka tyytyväisiä asiakkaat on ja miten se sovittelun laatu on niin kuin onnistunut, ne meidän laatutavoitteet. Ja tässä on nyt kuvattu niin kuin määrällisesti sitä, että kuinka paljon me ollaan saatu noita asiakaspalautteita. Ja siinä on ehkä eri alueilla hieman eri tavoilla niin kuin onnistuttu. Ja toivotaan, että muistatte kerätä sitä asiakaspalautetta ja pyytää sitä osapuolilta. Et se on meille tosi tärkeää, että me voidaan osoittaa tämän työn tuloksia. Ja tässä on näitä tuloksia.
Joo, eli siinä on se asteikko 1-5, niin mehän ollaan saatu aivan tosi mahtavaa, tai te olette saaneet tosi mahtavaa palautetta, tosi hienoa työtä myös tällä tavalla mitattuna. Eli melkein kaikissa kohdissa toi keskiarvo, vastausten keskiarvo niin on melkein niin kuin maksimissa. Sitten yksi tämmöinen kehitysteema, mikä meillä on ollut esillä, on monikulttuurisuus. Siitä voin hieman kertoa, että me tehtiin semmoinen taustakysely, niin kuin varmaan huomasitte tuossa viime keväänä, että minkälaisia haasteita tämä monikulttuurisuus tuo tai miten se näkyy teidän työssä ja minkälaisia koulutus- ja kehitystarpeita niin kuin kentältä nousee. Ja se on meitä nyt auttanut sitten, kun on suunniteltu sitä opasta, mikä kirjoitetaan, että siinä on semmoinen ulkopuolinen monikulttuurisuusasiantuntija Mirjam Attias, joka sitä meille tekee. Ja tavoite olisi, että se tulisi ensi vuonna julkaistavaksi. Sitten me ollaan Marin kanssa kierretty tuossa viime vuonna sovittelutoimistoja ja kerätty teidän kommentteja siihen vapaaehtoistyön kokonaisohjelmaan. Ja valitettavasti se on hieman viivästynyt, että me ollaan Marin kanssa tämmöinen aika pieni kahden hengen tiimi, niin se on jäänyt niin kuin semmoisten kiireellisempien asioiden jalkoihin, pahoittelut siitä, mutta sillä niin kuin versiolla mennään, mikä on jaettu sovittelutoimistoihin, ja se virallinen julkaisu tulee kyllä vielä. Ja sitten tästä conferencing-menettelystä, että se on tullut esiin niin siinä Tim Chapmanin osuudessa, ja Arnekin nosti sen tuossa esiin tämmöisenä, ehkä semmoisena haasteena suomalaiselle sovittelulle. Ja se on myös sellainen, johon me ollaan kiinnitetty huomiota, tai mä olen sen jo pidempään niin kuin ajatellut, että se olisi semmoinen luonteva niin kuin lisä tähän meidän keinovalikoimaan ja se suunta, mihin sovittelua voitaisiin kehittää. Ja tämä on kuitenkin melko yleinen monessa maassa, jopa semmoinen niin kuin hallitseva restoratiivisen oikeuden malli. Ja se voisi auttaa meitä saamaan vähän semmoisen laajemman sovellusalan. Esimerkiksi Juhani Iivari on ehdottanut, että conferencing-menettelyä voitaisiin käyttää lähisuhdeväkivalta-tapauksissa, niin saataisiin siihen semmoinen niin kuin isompi kontrolliverkko tavallaan niille osapuolille. Mutta myös tuki, eli se tukihenkilöiden rooli on siis tukea osapuolia ja samalla tarjota semmoista informaalista sosiaalista kontrollia, joka on kuitenkin käytännössä aika niin kuin kontrollin tehokkain muoto. Ja nämä tukihenkilöt voi olla sitten erilaisia. Eli conferencing siis tarkoittaa, että voitaisiin ottaa mukaan erilaisia muitakin henkilöitä siihen sovitteluun kuin vain ne varsinaiset osapuolet. Ja näitä tukihenkilöryhmiä voi olla monia. Eli huoltajat on tietysti yksi sellainen erityisryhmä, joka mainitaan ihan laissakin. Mutta että ehkä nyt ei voi niinku rinnastaa näihin muihin tukihenkilöihin, mutta kuitenkin. Eli huoltajat ja ylipäänsä sitten muut sukulaiset, ystävät, läheiset. Voidaan sanoa, että jopa niin kuin ketä tahansa osapuolet kokee, että haluaa ottaa mukaan. Ja ketkä on heille tärkeitä ihmisiä, niin se sitä kautta voisi määrittää, että ketkä on niitä tukihenkilöitä. Mutta toki niistä pitää aina sopia sitten yhteisesti, että se sopii sille toisellekin osapuolelle tai niin kuin vastapuolelle. Ja ammatin puolesta sitten myös voi olla tukihenkilöitä, niin kuin rikosuhripäivystys tai sosiaalityöntekijä. Ja tämä juristin rooli on mielenkiintoinen, samoin kuin poliisi ja opettaja. Eli Pohjois-Irlannissa tosiaan poliisi on mukana ja se on toiminut siellä niin kuin paremmin kuin mitä esimerkiksi Tim alun perin olettikaan. Ja meillä on tämmöinen pilotti nyt käynnissä. Meillä on yksi semmoinen alustava kokous pidetty viime keväänä ja päätettiin, että aletaan keräämään semmoisia tapauksia, joissa on käytetty vähän niin kuin laajempaa tämmöistä sovittelumenettelyä, eli conferencing-menettelyä. Ja sitä kautta sitten mallinnetaan, että miten se toimii ja millaisia tukihenkilöryhmiä siellä voisi olla. Ja erityisesti lapset ja nuoret on se kohderyhmä tässä, mutta voihan sitä käyttää toki aikuistenkin tapauksissa. Ja tilanteen mukaan sitten arvioidaan se tukihenkilöiden tarve. Mutta mukana ei kuitenkaan ole sellaista niin kuin yhteisön edustajaa, joka ei liity asiaan, että sillä tavalla se niin kuin rajautuu läsnäolijoiden joukko. Ja pitää olla jonkinlainen balanssi siinä, että ei esimerkiksi se rikoksen tekijä ole yksin vastassa semmoista iso joukkoa uhrin niin kuin läheisiä. Ja sitten siitä on joskus puhuttu tai varmaan niin kuin edelleen sellainen puheenaihe ja pohdittava, että mikä sitten on se tukihenkilöiden tai näiden muiden henkilöiden rooli siinä sovittelussa, että onko siellä puheenvaltaa. Niin kyllä mä näkisin, että se puheenvalta heilläkin niin kuin on, mutta se on sillä tavalla rajattu, että ne varsinaiset osapuolet on menettelyn keskiössä ja ne muut henkilöt sitten lähinnä niin kuin kommentoi, kun heille annetaan puheenvuoro
tarvittaessa, mutta heitä ei niin kuin estetä puhumasta. Joo, ja sitten voi kertoa tästä meidän viestinnästä vielä tämmöisen ajankohtaisen asian, että me ollaan THL-viestintätiimin kanssa ideoitu, että miten me voitaisiin tavoittaa näitä meidän kohderyhmiä. Ja lapset ja nuoret on yksi sellainen tärkeä kohderyhmä, ja koulut. Eli nykyään puhutaan tosi paljon koulukiusaamisesta, ja siihen haluttaisiin saada uusia kontrollikeinoja. Ja kuitenkin ehkä jäänyt hieman vähälle huomiolle kouluissa, että sovittelutoimistot voivat auttaa. Ja monesti koulukiusaamistapauksissa koulut tarvitsevat sellaisen ulkopuolisen avun, koska he ovat itse niin kuin osallisina niissä konflikteissa. Niin, sitten tuli tämmöinen idea, että tubettajia voitaisiin hyödyntää. Ja se oli mulle kyllä vähän niin kuin jotenkin vieras ajatus, mutta sitten mä niin kuin totesin, että tällaisilla henkilöillä, niin kuin esimerkiksi nämä Niko ja Santtu, niillä on yli 200 000 seuraajaa tuolla heidän YouTube-kanavalla. Ja he on nimenomaan niitä nuoria, joita me halutaan tavoittaa. Niin sitten me päädyttiin siihen, että he on tehnyt sellaisen videon Pirkanmaan sovittelutoimiston mahtavalla avustuksella. Tuossa on kuva siitä, jossa heillä on konflikti ja he käy sitä siellä Tampereella sovittelemassa. Ja se julkaistaan ensi viikon perjantaina. Eli silloin seuratkaa sitä meidän Twitter-kanavaa. Sitä kautta se ainakin sitten se niin kuin löydätte. Ja me pyydetään, että te jaatte sitten ja hyödynnätte sitä niin kuin omassa niin kuin toiminnassanne ja viestinnässänne, mitä kanavia teillä onkaan käytössä. Ja tähän sisältyy vielä se, että kouluihin on lähetetty sellainen aamunavaus, jota nämä Niko ja Santtu on, jonka he on niin kuin kehittänyt. Ja me ollaan oltu sinne mukana sitten tarkistettu, että se on se meidän niin kuin viestintälinjan mukainen. Ja sitten semmoinen juliste tukee vielä tätä kampanjaa. Tässä tämä juliste. Eli he on semmoisia kämppiksiä, joille tulee paha konflikti. Sitten onkin Marin osuus. Joo, kiitoksia. Muutama dia. Kyllä. Mutta se, että mikä meitä on myös sitten tässä työllistänyt, mitä me ollaan tässä viime vuoden aikana kovasti koitettu yhdessä palveluntuottajien kanssa väkertää, niin tämä meidän uusi tietojärjestelmähän on ollut kyllä melko työllistävä. Niin tuolla meidän päässä kuin varmasti jokaisella toimistolla. Eli tämä tietojärjestelmähän on siihen asiakastyön dokumentointiin. Ja nimenomaan tarkoitus se, että me saadaan sieltä ne tarvittavat tilastot sitten aina vuosittain ulos. Ja näähän tämä tietojärjestelmä sijaitsee siellä meidän palvelimella tuolla, eli sinne kirjaudutaan sitten verkon kautta. Ja siinä on ollut nyt, kuten olemme huomanneet tässä viime viikkoina, niin aina aika ajoin jonkinlaisia haasteita. Mutta että ne yritetään aina sitten mahdollisimman nopeasti korjata. Se, että kun se vuoden alusta otettiin käyttöön, niin sen jälkeen on tullut aika paljon kaikenlaista jatkokehitystarpeita. Niitä on tässä nyt sitten kerätty ja koitettiin tuossa kesällä vähän semmoisella 4 viikon kehittämisjaksolla tehdä niin kuin niitä semmoisia kiireellisempiä korjauksia. Mutta että tämähän on niin kuin tosi monen vuoden työ, että me saadaan siitä sitten semmoinen järjestelmä, joka palvelee meidän ammattihenkilöstöä ja sitten viime kädessä myös teitä mahdollisimman hyvin. Ja ensi vuonna olisi tarkoitus, että me saataisiin se kakkoskehittämisvaihe käyntiin. Ja nimenomaan silloin olisi tarkoitus tehdä tämmöinen sähköinen valtakunnallinen yksi yhteinen aloite, minkä kautta sitten muun muassa ehkä muut kuin poliisi ja syyttäjä, mutta muut viranomaiset plus asiakkaat tai riidan ja rikoksen osapuolet itse voivat tehdä sit näitä sovittelualoitteita. Ja kovastihan me ollaan tehty jo pari vuotta yhteistyötä tuon Pohan Vitja-hankkeen kanssa, eli että me saataisiin sitten poliisin tähän uuteen tulevaan tietojärjestelmään sähköinen rajapinta, että me saataisiin suoraan ne poliisilta tulevat aloitteet sinne meidän tietojärjestelmään. Että mahdollisimman vähän paperia liikutettaisiin. Ja tietenkin tämähän tulee teitä koskettaa myös sitten, en tiedä onko ensi vuonna, vai sitä seuraavana, vai sitä seuraavana. Eli ajatus myös se, että kun niitä teille suunnataan se sovittelualoite,
niin tavallaan te kirjaudutte jonakin kauniina päivänä tähän meidän tietojärjestelmään, joko jollain kertaluonteisella tunnuksella, ja sieltä pääsette lukemaan sitten ne tarvittavia asiakirjoja, mitä siihen sovittelualoitteeseen liittyy. Et se on niin kuin tämmöistä tulevaisuutta. Ja viime kesänä tämä Henrik mainitsikin tämän meidän korkeakouluharjoittelija Etan, niin Etan avustuksella me tehtiin, koska tämä tietosuojalainsäädäntö on nyt niin kuin viime vuosina kovasti uudistunut, niin tehtiin tähän tämmöistä tietosuojaohjetta siitä, että mitä näistä meidän sovittelun asiakkaista voidaan sinne meidän tietojärjestelmään kirjoittaa. No, tämä etäyhteyssovittelut on tietenkin semmoinen, mikä varmaan niin kuin teitäkin on viime vuosina puhuttanut, ja siinähän nimenomaan se, että jos toimistoilla on vähän erilaisia käytäntöjä, niin näissä etäyhteyssovitteluissahan ne sitten konkretisoituu. Siinä nähdään, että ai teillä tehdään noin ja meillä tehdään näin. Mutta että Keski-Suomen sovittelutoimiston mahtavalla avustuksella me saatiin tähän tämmöistä ohjeistusta, jota ovat kaikki sovittelutoimistot päässeet kommentoimaan. Ja myös sitten tekivät tähän tämmöisen koulutuksen viime vuoden aikana. Ja ensimmäinen pilottikoulutus pidettiin tuossa tammikuussa Keski-Suomen ja Pirkanmaan sovittelutoimistojen yhteistyönä. Ja mä olin siinä itse kanssa mukana, ja mä kyllä tykkäsin kovasti siitä koulutuksesta. Ja nimenomaan se, että ne tavallaan ne käytännön sovittelukeissiharjoitukset tehdään ihan konkreettisesti kahden eri sovittelupisteen niin kuin välillä, että päästään heti sitä harjoittelemaan. Ja ideana on just nimenomaan, että me päästäisiin jonain päivänä siihen, että meidän etäyhteyssovittelut tapahtuisi videon välityksellä, että päästäisiin kokonaan eroon tästä puhelimen käytöstä. Että ihmiset voisivat olla ihan kasvokkain, vaikka ovatkin eri paikkakunnilla. Ja tämä olisi niin kuin tietenkin tärkeää, että näitä koulutuksia sitten niin kuin pidettäisiin, järjestettäisiin aina niiden resurssien mukaan, ja te sovittelijat, jotka näitä etäyhteyssovitteluja pidätte, niin jossain vaiheessa pääsisitte tämän koulutuksen läpikäymään. No sitten tähän monta kertaa esillä jo näillä päivillä olleeseen lähisuhdeväkivallan sovitteluun. Ja eilen mä nyt sitten nämä samat tiat siellä mun tai meidän työpajassa käytiinkin läpi, mutta että yhteisesti teille kaikille nyt sitten, että missä me tämän lähisuhdeväkivallan sovittelun kehittämisessä nyt sitten mennään. Eli selvitystyöryhmähän on saanut työnsä päätökseen, ja tämän vuoden alussa tammikuussa valmistui tämä selvitystyöryhmän raportti. Mä olen siinä työryhmässä ollut sihteerinä ja meidän kehittämispäällikkö myös ollut ryhmän jäsenenä, ja sitten myös sovittelu aina yhdestä sovittelutoimistosta on ollut työntekijä siinä työryhmässä. Siinä selvitystyössä tehtiin kyselyt poliiseille ja syyttäjille. Haastateltiin kaikki meidän sovittelutoimistot, ja sitten tehtiin vielä tämmöinen asiakirja-analyysi. Vähän katsottiin, että mitä siihen niihin keisseihin nyt sitten, minkälaisia asiakaskirjauksia on niin kuin tehty. Niin tämä meidän selvitystyö koostuu niin kuin niistä materiaaleista. Ja sekä tämä selvitystyö että sitten ne kaikki lausunnot, se lähti tosi laajalle lausuntokierrokselle, niin ne löytyy kaikki sosiaali- ja terveysministeriön niin kuin verkkosivuilta, jos haluatte, jos ette ole vielä ehtineet niihin tutustua, niin sieltä ne löytyy kaikki. Mutta että sitten että tämä niin kuin sit vähän pysähtyi. Edellinen hallitus kaatui, vaalit aiheutti sen, että me jäätiin odottamaan, että mitäs tässä nyt sitten seuraavaksi tapahtuu. Ja niin kuin Henrik äsken tuossa esittelikin, niin uuden hallitusohjelman kirjaushan on aika lavea. Eihän tuo konkreettisesti nyt niin kauheasti meille mitään kerro, mutta että se antaa nimenomaan aika vapaat kädet nyt sitten jatkaa tätä kehittämistyötä. Sosiaali- ja terveysministeriö, me odotetaan tätä kuin kuuta nousevaa, että se asettaisi meille tämän työryhmän, johon toivottavasti pääsee osalliseksi. Ja saadaan myös sinne sitten kentän edustajaa myös mukaan, että päästäisiin tässä nyt sitten syksyllä lähteä jatkamaan sitä kehittämistyötä. Koska sittenhän siinä tehtiin siinä selvitystyöryhmän raportissahan on tietyt kehittämiskokonaisuudet, joista mä näytän kohta tuon seuraavan dian, niin ne jäi vähän niin kuin kesken. Eli sen vuoksi nyt sitten
on niin kuin tarkoitus, että tämä uusi työryhmä lähtee miettimään nyt sitten niitä tiettyjä kehittämistoimenpiteitä, ehdotettuja toimenpiteitä nyt sitten eteenpäin. Esimerkiksi tämä, että mietitään, minkälaisia systemaattisia työvälineitä tähän lähisuhdeväkivaltarikoksen sovittelun edellytysten arviointiin, joka tässä nyt ihan selkeästi on ehkä niin kuin aika keskiössä. Se, että siinä työryhmän raportissa ei ole esitetty minkäänlaisia säädösmuutoksia, eli todettiin, että siinä on otettu nämä tarvittavat säädökset riittävällä tarkkuudella huomioon tässä meidän sovittelussa, eli mitään lakimuutoksia ei lähdetä tekemään. Kehittämistoimenpiteistä oli siis kolme kokonaisuutta, josta ensimmäinen on tämä, että yhteisiä kriteerejä, millaisia lähisuhdeväkivaltarikoksia voidaan ohjata sovitteluun, niin tämähän on nyt lähinnä poliisin ja syyttäjän tämmöisiä toimia, eli poliisihallitus ja valtakunnan syyttäjävirasto nyt sitten aika pitkälle ovat tästä osiosta vastuussa. Sitten tämä kehittämiskokonaisuus kakkonen. Siinä oli monenlaisia, tämä oli kaikista laajin kehittämiskokonaisuus, eli mietitään tätä ohjeistusta, niitä työvälineitä, miten niitä edellytyksiä arvioidaan, ihan siihen itse sovitteluun, tukihenkilön osallistumiseen ja palveluohjaukseen ja se, että mikäli se sovittelu keskeytyy, niin minkälainen malli siihen sitten rakennetaankaan. Ja tässä on niin kuin vastuussa Terveyden ja hyvinvoinnin laitos, sitten tämä uusi tuleva työryhmä ja sitten totta kai viime kädessä sovittelutoimistot, jotka sitten jalkauttaa nämä tarvittavat kehittämistoimet sitten eteenpäin. No kolmantena kokonaisuutena uudistetaan tätä lähisuhdeväkivallan sovittelun koulutusta ja mahdollista ohjeistusta. Ja nimenomaan siis tästä ohjeistuksesta ja lähisuhdeväkivaltailmiöstä yleensä. Mutta tähän mä haluan sanoa semmoisen, että edellinen tehtävä THL:ssä, kun mä tulin, niin mä kiersin ympäri Suomenmaan kouluttamassa sote-puolen ja poliisien, eri poliiseja tämän lähisuhdeväkivallan puheeksiottoon ja itse siitä ilmiöstä. Ja tämmöisen vakavan parisuhdeväkivallan riskiarviointimenetelmän MARAKin niin kuin käyttöönottoa. Ja jotenkin mä ajattelin, että siis missään nimessähän tässä ei lähdetä mistään nollasta kyse, vaan mä ajattelen, että te olette aika edelläkävijöitä, mitä tässä sovittelukentässä on tehty tämän lähisuhdeväkivallan sovittelun koulutuksen osalta. Nyt mä en osaa sanoa, että mikä on se vuosi, kun on lähdetty tätä niin kuin kehittämään tätä koulutusta, mutta että mä ajattelen, että teidän, jotka teette näitä lähisuhdeväkivallan sovitteluja, olette sen pitkän koulutuskokonaisuuden läpikäynyt, niin teillä on hyvä osaaminen. Sitä tätä koulutusta tästä ilmiöstä on tässä Suomen maassa aivan liian vähän. Ja se ymmärrys, mikä meillä on esimerkiksi monilla asiakastyötä tekevillä terveyspalveluissa, sosiaalipalveluissa ja poliisissa, niin se on heikkoa. Eli saatte olla kyllä osaamisestanne tosi, tosi ylpeitä ja tosi tyytyväisiä. Monilla olisi meistä tästä meidän kentästä opittavaa. No sitten ihan viimeisenä diana tästä koulutusyhteistyöstä. Eli me ollaan Laurean ammattikorkeakoulun kanssa pilotoitiin tuossa tammi-helmikuussa tämmöinen restoratiivisen oikeuden ja sovittelun 5 opintopisteen koulutus. Se oli ihan livenä ja lähinnä noille rikosseuraamusalan sosionomiopiskelijoille. Siitä me saatiin hyvää palautetta. Se oli toimiva ja nyt sitten Laurea haluaa meidän kanssa jatkaa tätä yhteistyötä meillä siellä käynnistyy avoimissa opinnoissa ihan kaikille auki, kaikille niin kuin vapaasti osallistuttava tämmöinen sama niin kuin kurssi, mutta että vaan verkkokoulutuksena. Siinä ilmoittautumisaika on ihan vuoden lopussa, eli mikäli kiinnostusta on, niin kannattaa seurata sitä. Tietenkään se ei ole ihan ilmainen, oliko niin, että se maksaa 15 euroa suurin piirtein per opintopiste, ettei sen enempää. Ja siihen otetaan tietenkin rajallinen määrä, mutta että tämä on meillä nyt tämmöinen pilottikoulutus. Nyt katsotaan, että mitenkä tämmöistä johdantoa tähän teemaan voidaan niin kuin verkkokoulutuksena toteuttaa, koska tämä verkkokoulutus on nyt tämän päivän trendi. Näihin sitä ollaan niin kuin kovasti menossa. No se, että toi on ollut tosi mielenkiintoista ja kivaa se, että me ollaan tähän verkkokoulutusta varten ja totta kai meidän omaan käyttöön myös sitten kuvattu tämmöinen opetusvideo
sovittelusta. Me tilattiin tähän käsikirjoitus Ojanteen Jaakolta, ja siinä onkin kuva. Me oltiin Helsingin sovittelutoimistossa sitten tekemässä tämä opetusvideo. Se kestää noin puolisen tuntia. Ja tämä on tarkoitus, että tämä tulee myös sitten sovittelutoimistojen käyttöön sitten niihin tuleviin peruskursseille esimerkiksi. Ja sitten näitä sovittelun eri käytäntöjen esittelyvideoita kanssa kuvattiin. Ja nyt sitten eilen Pohjois-Karjalan sovittelutoimiston väki hoiti nyt sitten tämän meidän lakisääteisen sovittelun esittelyvideon kuvaukset. Että kiitos siitä. Mutta että tämmöisiä videoita, tämä on nyt tätä nykyaikaa, tämmöisillä välineillä koitetaan nyt sitten tuoda ajankohtaisia asioita ja antaa tukea myös sitten sovittelutoimistojen näihin koulutustehtäviin, että meillä olisi mahdollisimman niin kuin yhdenmukainen materiaali sitten käytössä ja apuna. Mutta mun puolesta kanssa kiitos teille kaikille teidän arvokkaasta panoksesta ja työstä. Ja ei muuta kuin voimia tulevaan, mutta että nyt on sitten vielä päätössanojen vuoro. Kiitos.